Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Facebook-live-lähetykseen. Ja tänään ollaan täällä Eeva Rönkön kanssa keskustelemassa mielenkiintoisesta ja tärkeästä aiheesta, eli kielen merkityksestä kohtaamisessa. Äh, Vieraskielisillä usein on kieli tosi tärkeä monesta näkökulmasta ja siitä on tänään meillä aihe, mutta meidän työssä olemme huomanneet nimenomaan muistityössä, että äidinkieli on usein se, jossa muistot tallentuvat ja ikään kuin ihmiset haluaa puhua sitä menneisyydestä omalla kielellä. Nimeni on Anli Palosaari, tulen Mukesista ja tämä live tehdään yhteistyössä MOI-verkoston asiantuntijoiden kanssa. Mutta ole hyvä Eeva, aloitetaan tässä, että miksi on tärkeää puhua kielestä eikä pelkästään tulkkaus riittää? Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa taas kuuntelemaan meitä live-keskusteluja. Tänään tosissaan meillä on sitten teemana kieli ja kielen merkitys eri tavoin. Mielenkiintoinen kysymys, että miksi on tärkeää puhua kielestä. Mä lähestyn tätä sillä tavalla, että me ollaan totuttu ajattelemaan kieltä kommunikatiivisena välineenä, että me ilmaisemme itsemme kielellä ja haluamme ymmärtää ja selittää ja tarvitsemme siihen kieltä. Ja näinhän se on. Mutta kielellä on myös toisenlaisia rooleja, että se ei ole se ainut. Kieli on myös, niin kuin sä sanot, että muistot pysyy ja muistot on tärkeät sillä omalla kielellä, niin kieli on aika oleellinen osa sitä omaa minäkuvaa, kuka minä olen. Ja samalla tavalla myös toiset ihmiset kielen kautta määrittelevät meitä, että ketä meitä olemme. Eli kielellä on myös se identifioiva rooli. Ja usein sitä me ei niin paljon tiedosteta. Ja, ja se pelaa se semmoinen toisen tunnistamisen rooli aika merkittävästi näissä kohtaamisissa. Ja sitä meidän pitäisi ymmärtää, mitä siihen liittyy, mutta lisäksi meidän pitää siihen kommunikatiivisen puolin kanssa tiettyjä asioita ymmärtää, kun me olemme monikielisessä yhteisössä. Kyllä. Ja meidänkin työssä olemme huomanneet sitä, että kun meillä on vapaaehtoiset jututtajat, jotka juttelevat iäkkään kanssa omalla äidinkielellä, niin kun halutaan puhua joistakin tärkeistä aiheista, niin heti halutaan puhua sitä vaan ja ainoastaan omalla äidinkielellä, vaikka sillä tavalla suomen kieli on hallussa, että pystytään ilmaisemaan niitä ajatuksia myös ikään kuin suomen kielellä. Eli todella, todella tärkeä. Meillä oli asiakkaana ja ihan lupaan jakaa sellainen esimerkki, jossa iäkkäs kiinakielinen nainen, joka 80-luvulla muutti Suomeen. Hän on oppinut suomen kieleen ja hänellä on tullut nyt muistisairaus viimeiset vuodet. Ja puhe tietenkin on köyhtynyt, niin kuin tapahtui, mutta häntä ilahduttaa ainoastaan suuresti se, jos joku puhuu hänelle kiinan kielellä. Eli senkin tärkeää, eli kun sä menet siihen menneisyyteen, on se kielen rooli kasvaa entisestään. Mutta Eeva, miten me voimme taata semmoisen asioiden yhtäläisen ymmärtämisen ylipäätään, kun puhutaan siitä kommunikatiivisesta roolista? Joo, tämä on hyvin tärkeä kysymys siinä mielessä, että kun me olemme monikielisessä yhteisössä ja koetamme sitten löytää jonkun tulkin tai jonkun, kuka auttaa siinä kääntämään mukaan, niin usein se ei riitä, koska me voimme sanoja kääntää kielestä toiseen, mutta se, että millä tavalla se sana sisällöllisesti ymmärretään, niin siihen tarvitaan myös lisäksi hieman selitystä, koska saman sanan voi niin kuin ymmärtää omassa yhteisössä toisella tavalla. Itse tulen liikuntakentältä ja liikunnassa esimerkiksi me ollaan Suomessa totuttu puhumaan liikunnasta ja urheilusta. Ja kun mä käytän sanaa liikunta, siis esimerkiksi Virossa tai muuallakin, missä on yksi sana, sport, urheilu, Mm. niin se liikunta yhdistyykin ehkä enemmän siihen tämmöisen tavoitteellisen urheiluun kuin siihen, mitä me ymmärrämme Suomessa sanana liikunta. Niin samalla tavalla, kun tullaan muistityöhön tai johonkin toisen iäkkään aiheen piiriin, mistä me keskustelemme, niin me käännämme sen sanan ja hän ehkä toistaa sen suomeksi sen sanan. Mutta se, että mitä hän sillä sanalla oikeasti ymmärtää, Mm. niin meidän pitää ottaa selvää, että se ei ole itsestään, että
ymmärretään yhtäläisesti, miten me se maailma nähdään. Mutta sitten Kyllä. toinen asia, mitä mä halusin kommentoida, kun sä toit esille tämän kiinalaisnaisen ja hän ilahtui, kun saa puhua Kiinaa, niin siihen liittyy sellainen mekanismi, että se kieli, mitä on kotona puhuttu ensimmäisenä kielenä, me puhutaan kotikielestä, ei niinkään äidinkielestä, niin siihen liittyy vahvasti tunteita. Mm, Eli se oma kotikieli, toki kotikieli voi olla monta, mm, niin se on myös tunnekieli ja se herättää tunteita ihmisessä. Niin sen takia, jos me haluamme tavoittaa sitä toista ihmistä ja jos meillä on mahdollisuus hänen omalla kielellä häntä lähestyä, niin me tavoitamme häntä myös tunnetasolla. joo, kyllä. Ja eikö siinä ole Eeva näinkin, että on erilaiset roolit, että on asiakkaan rooli ikään kuin iäkäs vieraskieli, mutta myös on ammattilaisen rooli plus velvollisuudet. Mitä sä niistä asioista ajattelet? Mm. Joo, tämä on hirveän tärkeä myös ymmärtää ja ajatella itselle auki, että kun me tullaan semmoisesta stereotyyppisestä lähestymisestä, puhumme maahanmuuttajista ja meillä automaattisesti yhdistyy se, että no, että sit opit sen suomen kielen. Mutta siinä jää ajattelematta se, että mistä roolista käsistä me katsomme. Katsommeko sitä iäkästä ihmistä, kenellä on tarve saada sitä palvelua ja ymmärrystä, jolloin meidän pitää miettiä niitä mahdollisuuksia, mitä on eri kieliä puhuvia ihmisiä, tulkkaus, teknologia ynnä muuta, että ihminen saa sen ymmärryksen, mitä hän tarvitsee. Mutta sitten toisaalta, jos me puhumme työntekijöistä, niin he on toisessa roolissa. Mm, Niin silloin taas, mitkä on työnantajan myös velvollisuudet tukea toiskielistä työntekijää ja katsoa, että hän pärjää töissä, saako hän tarpeeksi kielikoulutusta, kun hän on rekrytoitu töihin. Ja siellä tulevat ihan toisenlaiset kysymykset. Eli huomattavasti merkittävämpi on miettiä sitä, että ihminen on joko työntekijä, asiakas tai missä roolissa kuin se, että hän on maahanmuuttaja, osaako suomea vai ei. Se on aivan liian yleistävä lähestyminen. mm. Kyllä, ja omasta työkokemuksesta voin sanoa, että se ennakkointikin on tosi tärkeä. Tuo on esimerkki meidän Mukes Mukula piireistä, jossa käy todella paljon iäkkäitä, ne tulee ilomielin. Ja meillä olikin viimeinen Mukula piiri syksyllä. Olisi tapahtunut sellainen tilanne, että siinä tuli yli 40 ihmistä ja siellä oli 5-7 eri kieltä. Ja meillä ei ollut ammattilaisina oikeasti valmiutta kohdata jokaista iäkkästä, jolloin toisaalta myös se ennakointi, tilanteiden ennakointi on oikeasti tosi tärkeä, vai mitä mieltä sä Eeva olet? Joo, näin on. Ja tuossa tilanteessa, mitä sä äsken kuvailit, siinä mä näen niin kahta asiaa siinä kohtaamisessa. Yksi on taas se kommunikatiivinen, että saammeko se viestin eteenpäin, että hän ymmärtää, mitä mä haluan sanoa tai mitä mä haluan kysyä, että pääseekö mä sisällöllisesti hänen kanssa toimimaan. Ja jos on noin monta kieltä ja paljon ihmisiä, niin siinä tilanteessa joskus täytyy myöntää, että ei pysty kaikkeen. Ja sitten asioita voi hoitaa pienemmissä ryhmissä myöhemmin tai yksitellen tai niin edelleen. Mutta sitten se toinen, se kielen identifioiva tai tunnistava rooli, että miten me tunnistetaan ihminen, niin siinä on kyllä mahdollisuuksia, vaikka kuinka olisi kieliä tai ihmisiä, vaikkapa tulla toisen luo ja kysyä, että hei, miten sun kielessä on tervehdys? Ää, Osoittaa, että minä olen Eeva, kuka sinä olet. Tunnistaa toisen ihmisen toisen kielen puhujana ja jättää tilaa sille toiselle kielelle, että käyttää erikielisiä tervehdyksiä. Ja kun sä sanot, että ennakointia, vaikka tekee itselle etukäteen selväksi erilaisia tapoja, niin kuin viime aikana, kun olin kontaktissa esimerkiksi viittomakielisten kanssa, niin opin tervehdyksen, että millä tavalla viittomakielessä tervehditään, jolloin mä osoitan, että mä tunnistan sinut viittomakielisenä ihmisenä, niin sillä tasolla me pystymme kyllä kohtaamaan ihmisen niin, että hän tunnistaa, että minut on huomattu tämän kielen puhujana. Kyllä, ja tuo on ihan totta, mitä sä Eva sanoit, ja yhtä lailla, kuten me ammattilaisina pyrimme olemaan vuorovaikutuksesta iäkkään kanssa, niin yhtä lailla hekin pyrkivät meidän kanssa olemaan vuorovaikutuksesta. Et tässä pätee vähän samat säännöt, kun hekin yrittää löydä sitä yhtäläistä kieltä, vaikka sitä ehkä ei ole aina. Mutta tosi tärkeä kysymys vielä sulle, että miten kieliin liittyvät asenteet vaikuttavat kohtaamisissa, koska se on oikeasti iso kakku, eikö näin? Juuri, ja tämä on yksi hyvin tärkeä asia tässä, kun puhun kielitietoisuudesta.
juuri, että me tunnistamme tämmöisiä valta-asetelmia, mitä me suhtaudumme ylipäätään monikielisyyteen. No esimerkkinä se, että jos puhutaan vaikkapa teollisuusalan jostakin johtajista tai firmojen johtajista, ketkä osaa englantia, suomea todennäköisesti, ehkä ruotsia tai saksaa, ja me puhumme heistä monikielisinä ihmisinä. Mutta sitten jos me otamme vaikka meidän iäkkäitä asiakkaita, ketkä osaa arabiaa, somalia, ehkä sieltä jotakin muita kieliä, vähän sen suomea, ja monesti sanomme heistä kielitaidottomat ihmiset. Mm. Eli kenen kieli on enemmän arvostettu ja kenen kieli on vähemmän arvostettu. Me ei aina tunnisteta niitä tilanteita. Et toki me nyt tunnistamme aika selkeästi sen, että venäjän kielellä tällä hetkellä yhteiskunnassa ei ole sellaista sosiaalista tilaa, mitä sillä oli aikaisemmin johtuen Venäjän hyökkäyssodasta, mutta kieli sinänsä ei ole siihen syypää. Ei missään. Mutta jos me ei näitä asioita tiedosteta, niin me kannamme sen semmoisen negatiivisen suhtautumisen myös siihen kieltä puhuvan ihmiseen. Eli sanotaan niin, että kun me kuvittelemme puhuvani kielestä, itse asiassa me puhumme kielen puhujista. Mm. Ja tuomme ne asenteet myös siihen kielen puhujiin riippuen siitä, että mitä kieltä hän puhuu. Ja nämä on hyvin tärkeää tiedostaa, koska ne suhteet tulee siihen kohtaamiseen siinä hetkessä, kun se ihminen on meidän edessä. Kyllä, olet aivan oikeassa. Se vaikuttaa, se on monitahoinen prosessi oikeasti, että se ei ole ikinä niin yksiselitteinen ja jokainen kohtaminen on aivan erilainen kuin toinen. Mutta usein ammattilaisetkin omassa päässä, joilla on keskustelussakin ollut mukana se, että minkälainen on sitten se oma vastuu siinä ikään kuin vieraan kielen opiskelussa tai siihen, sitä myötä myös siihen integroitumisessa siihen uuden yhteiskuntaan. Mitäs me tästä aiheesta ajattelemme? Joo, tämä on myös sellainen aihe, mitä ehkä lähestytään joksikin kapeasti. Et itse Mm, lähestyn sitä katsoen ihmisten ikää ja se on selvä, että iäkäs ihminen tarvitsee oppiakseen uutta kieltä, mm, vastaavia tapoja opettaa, mikä sopii iäkkäille, että se on omakielisten ympäröimänä, pystyy puhumaan toisten iäkkäiden kanssa. Et pääasiassa nämä kielikurssit, mitä nyt on tullut vastaan, niin ne tähtää työikäisten tai nuorten kielen oppimiseen. Ja sellaisessa iäkkällä ihmisellä on aika vaikea pysyä mukana. Et ei ole mukava lähteä iäkkäämpänä ryhmään, missä nuoret oppii ympärillä. Eli mitkä on ne mahdollisuudet sillä iäkkäällä ihmisellä? On helppo sanoa, että sun pitää ja kyllä sun kuuluu ja miksi et sä ole oppinut, mutta mitkä on ne mahdollisuudet ja jaksaminen? Et myös se psyykkinen jaksaminen sillä iäkkäällä, että onko siinä sairauksia takana, onko hänen ylipäätä kuinka paljon oppinut aikaisemmin, että on tottunut oppimaan asioita. Et se on monesta tekijästä kiinni ja loppujen lopuksi sitä hyvää elämää voi elää monella tavalla. Ja kyllä me näemme, että ihmiset haluaa puhua ja haluaa oppia. Ja oma-ikäisten kanssa kontaktissa oleminen, ei pelkästään suomalaisten, myös toiset, ketkä osaa suomea, muut muuttaneet on ne vertaiset, niin se on yksi. Mutta sitten hyvin tärkeää on myös se, että millä tavalla me ajattelemme sitä kielen puhumista, että onko se, saako siinä olla virheitä, saako siinä olla toisen tyyppistä ääntämistä, vai huomaatammeko me heti jostakin virheestä, että jätäkö me tilaa semmoiselle kehittyvälle kielelle, ja onko siellä tilaa käyttää muita sanoja välissä, eli sellaista rinnakkaista kieltä, ne on kaikki sellaisia asioita, mitä kielitietoisuudessa sitten avataan, jotta meillä on sosiaalista tilaa puhua monella tavalla suomen kieltä ja sitä kautta se kehittyy se puhuminen. kyllä. Tähän ei olekin itse asiassa mitään lisättävää. Niin hyvin sä tiivistit tämän kaiken yhteen. Eli meidänkin työssä, kun me kohtataan iäkkäitä ihmisiä kentällä, mä oikeasti olen nähnyt ehkä koko historia 16 vuoden aikana, vaan pari henkilöä, jotka on sanonut, että en mä halua opiskella kieltä. Kaikki loput on aina sanoneet, että kyllä minä haluan opiskella kieltä, mutta se on niin vaikea, mulle ei jää sanat mieleen, että ihmisillä oikeasti on halu opiskella se vieras kieli, koska se avaa niitä ovia toimia tässä yhteiskunnassa paljon paremmin, niin koska ihminen itsekin sen ymmärtää. Mutta hyvä, aika lentää nopeasti. Haluatko Eeva tähän loppu vielä sanoa jotakin ennen kuin lopetetaan? Mä ehkä kutsun kaikkia, ketkä toimi monikielisessä ympäristössä miettimään omalla kohdalla, miten suhtautuu monikielisyyteen, mitä ajattelee, kun kuulee eri tavalla eri kieliä puhuttavan, ei pelkästään suomea. Mutta ennen kaikkea sitä, että ne, ketkä on johtavassa asemassa,
pysähtyvät miettimään, mitä on kielitietoisuus, mitä se tarkoittaa omassa työyhteisössä. Siihen on olemassa mainio opas monikielisyys työyhteisössä ja ottaa sen asiakseen, nostaa sitä kielitietoisuutta itsellä ja omilla työntekijöillä, koska sitä kautta se kohtaaminen myös paranee siellä asiakaspalvelussa. Kyllä. Kiitos Eeva, suuret kiitokset tästä pikahaastattelusta ja nähdään sitten helmikuussa seuraavan aiheen parissa. Se on moikka! Moi moi!